Blacklist pitää yllä Suomen nopeiten kiihtyvien katuautojen top 10 listaa. Sarjassa seurataan osallistujien valmistautumista seuraavaan Blacklist-kauteen sekä tutustutaan harrastuksen ympärille liittyvään toimintaan. Heurakan parkiksella näyttävä Blacklist-letka oli ihailemassa suuren yleisön lisäksi myös virkavalta. Hangon katuautokisoista puhuminen tuo monelle kilpailijan harrastavalle paljon muistoja. Onko se kone käynyt Dynossa? Tää? Niin. Oo, kyllä nyt säädettiin. Okei, okay, joo. No. Mitä se tuo? Voimaa. Netissä on ollut paljon keskustelua siitä, että kuinka katukelpoisia nämä Blacklist-autot on. No sääntöjen mukaan Blacklist-autolla pitää pystyä ajaa kadulla tarpeen vaatiessa. Ja jos meillä ei ole mahdollisuutta kison yhteydessä ajattaa autoja kadulla, niin sitten me ollaan järjestetty kesän aikana jotain tapahtumia, missä nämä autot on käynyt kruisailemassa. Viime kauden kisojen yhteydessä tuntui olevan hankalaa järjestää kilpailijoille katuajolenkkejä, joten päätimme järjestää niitä sitten kilpailujen ulkopuolella. Tällä kertaa me oltiin Kehäkeessä pihalle sovittu treffit kaikkien Blacklist-kuskien kanssa ja sinne melkein kaikki pääsikin paikalle. Ja siitä me lähdettiin Kehäkeessä pihalta sitten letkassa ajamaan kohti Heurakan parkkista, jossa oli Tixi Cruisingit. Ja tää on mun mielestä hyvä osoitus siitä, että Blacklist-autot on katuautoja, koska niillä pystyy liikkumaan normiliikenteen seassa. Mun poikikaan ei ole maailman paras eikä taloudellisin katuauto, koska se kuluttaa VP:n kisabensaa yli litran kilometriä kohden. Lompakon vitutusta lukuun ottamatta, sillä ei ole kyllä mitään ongelmaa kruisalla kadulla. Mutta Holon auto on kyllä hienosti onnistunut yksilö, että se kulkee viinalla ja ukko painaa menemään sillä pidempiinkin siivuun, välillä ihan kisapaikoilla ja välillä itse cruisingeihin. Heurakan parkiksella näyttävä Blacklist-letka oli ihailemassa suuren yleisön lisäksi myös virkavalta. Mun mielestä tämä on osa katukisautolun suolaa, kun kilpureilla pysytään myös kruisailemaan yhdessä. Näiden erikseen järjestettyjen yhteiskruisailuiden lisäksi Blacklist-autot ovat hyvin usein nähtävissä myös muissa tapahtumissa ympäri Suomea, kuten Holo Porvoon ja Rantakari-Lahden cruisingeissa. Meidän tallin autot ovat vastaavasti tuttu näky Vantaan ja Stadin cruisingeissa. Kumin polttamisessa on aina ollut jotain ihmeellistä. Ja kaikkihan tietää, että se on lapsellista, kallista, mutta yhtä lailla se kiinnostaa aina niin 5-vuotiaasta lasta kuin 50-vuotiaasta äijääkin. Ja joskus junnuna itsekin ajattelin, että tämä burniskiima varmaan rauhoittuu vanhemmiten, mutta toisi kävi. Kyllä burnaaminen on edelleen helvetin hauskaa. Tässä on pieni kooste kaikille burnisfriikeille.
Kun puhutaan katuautokisoista, niin Räyskällä jälkeen heti seuraavaksi legendaarisimmat kisat taettiin 80-luvulla Hangon lentokentällä. Me saatiin käsiin upeita vanhaa matskua Hangosta, ja mikä hienointa, Blacklista-kuski Ade oli jo silloin mukana karkeloissa. Joten annetaan hänen vähän kertoa sen ajan kalustosta ja meiningistä. Hangon katuautokisoista puhuminen tuo monelle kilpajoon harrastavalle paljon muistoja. Kisoja järjestettiin 11 kertaa alkaen vuodesta 1982 Tektomin lentokentällä. Kisat sai alkunsa aikanaan Vauhdimaailma-lehden aloitteesta. Eka kisa järjestettiin 24. heinäkuuta 1982. Kisan suosio saattoi vähän yllättää järjestäjää, sillä paikalle saapui yli 100 kilpailijaa testaamaan ajokisakiihtyvyyttä. Kisat ajettiin silloin tavallisella katurenkailla ja lähes kaikki autot oli vapaasti hengittäviä. Muutama turboahdottu auto oli messissä A- ja B-ryhmässä. Kisan nopein oli kaikille tuttu kilpakuljettaja Jokke Hakkarainen. Roadrunner kulki silloin matalia 13 sekunnin aikoja. 14 sekunnin alittajia oli kymmenkunta, mukana muun muassa Mäkisen Jorma 69 Corvetella, Pata Ekman 69 Novalla, Sakke Nordling 65 Sevellellä ja Håkan Krogström 2-tähdellä Turbo Bemarilla. Kisojen säännöt oli silloin aika yksinkertaiset. Auto oli jaettu neljään luokkaan alle 1600-4 litraa, 4-6 litraa ja yli 6 litraset. Autossa piti olla leima voimassa kilpailuhetkellä. Viritys oli muuten vapaa, mutta moottorikoko piti näkyä otteessa. Ja äänenvaimennus tietysti piti autoissa olla. Kuljettajalla varusteena riitti kypärä ja turvavyöt. Ilmoittautuminen tapahtui lähettämällä ilmoittautumiskuponki postin välityksellä Fyyrään. Pankissa käytiin maksamassa 50 osallistumismaksuja ja otettiin kuitti mukaan katsastukseen. 83 oli Fyyrä rajannut osallistujamäärää 200 ajoneuvoa. Paikalle saapuikin yli 150 autokuntaa. Kesän aikana oli kuulunut huhuja, että katuhunkun tittelistä tullaan käymään kovaa vääntöä. Autoihin oli ilmestynyt pieniä sinisiä pulloja takaluukkuun. Tämä näkyi myös listoissa. 13 sekunnin raja rikkoutui muutaman kuljettajan osalta. Mäkisen Jorma korjasi edellisen vuoden toisen sijaan ja nousi ykköstilalle 12,6 sekunnin ajalla. Muita tuttuja nimiä kärkipäässä oli Aarno Ripatti Kamarolla, Risto Koskinen Sevellellä, Markku Suomela Montsalla ja Blacklist vitospaikkaa pitävä Kim Forsman Corvetella. 84 oli se vuosi, kun tiimi Risto Koskinen ja Jari Ylipojala toi paikalle keltaisen 5-5 letukan. Paikalle oli saapunut noin 7000 katsojaa. Haastajien duuni oli hieman helpottunut, kun viime vuoden ykkönen Mäkisen Jorkka oli myynyt autonsa. Myös Ripatin Kamaro oli myyty. Lisäksi Blacklistalla vitosen oleva Forsman oli teknisiä ongelmia Corveten kanssa ja kisa jäi väliin. Pikkulohkossa oli nopein Harri Nieminen kudalla, toisena Aimo Liikka Swingerillä ja kolmantena moottorivelho Pekka Vanhanen Fordilla. Isolohkoluokassa Koskisen Risto löi jengille luun kurkku ajamalla alle 13 sekuntia. Toiseksi tuli Jari Kääpä Sevellellä ja kolmas oli Peter Malvikko GTOlla. Eliminaattorissa Pikkis Ylipojala vielä paransi ennätystä aikaan 12.484, mikä oli silloin nopein aika katuautolle. 85 oli osallistujamäärä vakiintunut 150 autoon ja 30 pyörään ja yleisöä oli hunsaasti. Kilpavarustelu oli lisääntynyt ja heikokkoon pitoon haettiin apuja todella pehmeäseoksisella takarenkailla. Muutamilla kilpailijoilla oli katusliksit. Lähes kaikki kuitenkin tuli kisoihin ajamalla. Trailereita oli hyvin harvoilla. Renkaiden hyöty näkyi selvästi, kun usea kuljettaja ajoi alle 13 sekunnin. Pohjat löi Koskisen Risto, joka ei rakentanut uuden kilpulin Sevellestä. Avoauto kulki matalia 12 sekunnin aikoja.
Myöhemmin syksyllä Ripa ajoi Räyskälässä uuden ennätyksen 11.6. 12 sekunnin kerhoon pääsivät muun muassa Aimo Liikka Swingerillä, Heikki Hyöki Korvetella, Tami Brander Pumppunovalla ja Juha Kajo Ripatin entisellä Kamarolla. Keväällä 86 tuli harrastajien tietoon autorekisterikeskuksen ilmoitus ilokaasulaitteistojen käyttökierrosta tieliikenteessä. Tämä päätös oli saanut alkuunsa liikenneonnettomuudesta Kemissä, missä osallisena olevassa autossa oli ollut ilokaasujärjestelmä. No, Fyyra oli kuitenkin tilanteen tasalla ja ilmoitti kaasujen olevan sallittuja kisoissa, koska kisat järjestetään suljetulla alueella. Kaasuja ei saanut yksityisesti ostettua, mutta Fyyrä toimitti kisapaikalle pullot niille kuljettajille, jotka oli ne tilanneet. 86 käytiin jonkun verran jo keskustelua myöskin katufliksien käytöstä kisoissa. Joidenkin mielestä ne ei oikein kuulu katuauton luokkaan ja autot rupeaa muutenkin muistuttaa vähän kilpureita erilaisten teknisten ratkaisujen osalta. Myös Hangossa rikottiin 12 sekunnin rajapyykki Juha Kajon ja Antti Kivinummen toimesta. Koskisen Ripan oli pieniä teknisiä murheita, silti kolmas sija ajalla 12 tasan. C-luokassa Liikanaimo oli myynyt Swingerin Markoffin Teijolle, joten oli Teijon vuoro ottaa ykkössiä haltuun. Meikäläinenkin oli mukana kolmatta kertaa ja tuloksena tuli toinen sija 6-2 novalla. Malmikon Petteri oli ostanut Kannelan Jonelta farmari Vegan ja oli sillä kolmas. Kisassa jaettiin myös nopeimman naisen palkinto ja sen vei myöhemmin mittavan kiihdytysurheiluuran saavuttanut Anita Mäkelä. Ajokkina oli ilokaasutettu Sevy Montsa. 87 oli merkittävä vuosi Kilvaneuvon saralla. Silloin pidettiin motoparkin avajaiset. Tähän mennessään kisoja oli ajettu vain lentokentillä ja nyt oli saatu oma rata. Myös Fyyran Street Cup näki päivän valon. Kesällä oli varattu 3 kilpailua, joiden yhteistuloksen perusteella jaettaisiin katuautotittelit. Hangon kisa oli näistä kolmas, 2 muuta järjestettiin Kauhajoella ja motoparkissa. Selkeä trendi siitä, että ajomahdollisuudet lisääntyi, näkyy myös, että jengi satsasi kalustoon paljon enemmän. Meikäläinenkin napsi ennätyksestä pari kymppiä pois, mutta silti sijoitus oli vasta 9. Malvikko oli päivittänyt Vegan moottorin, tuloksena koko kisan autojen ykkössiä ajalla 11.176 ja loppunopeutta oli jo 200 km tunnissa. Alle 12 jo C-luokassa myös Juha Isokivijärvi Valiantilla ja Veli Karvonen Buick Skylarkilla. D-luokan kuskit Juha Kajo Kamarolla, Bertel Riipperi Kaminolla ja Tommi Haapanen Valiantilla ajoivat myös matalia 11 sekunnin aikoja. 88 Street Cup osakilpailuja oli 4 kappaletta. Järjestyksessä Motopark, Kauhajoki, Hanko ja Motopark. Edelleen Hanko piti pintansa, jos suosio määritellään osallistujamäärän mukaan. Muissa kisoissa osallistujien määrä oli hieman alle 100, Hangossa 150. Järjestäjä oli reagoinut vähän vauhtien kasvuun ja muuttanut lähtöpaikan ja kääntänyt ajosuunnan toisinpäin, jotta jarrutusmatkaa saataisiin lisää. Mutta säidehaltija oli vähän sekoittanut kalenteria, kun saavuttiin kisapaikalle pienessä tihkusateessa. Päiväksi oli kuitenkin luvattu silloin parempaa keliä ja kisat saatiin kuitenkin ajettua, toki vähän myöhäisemmällä aloituksella. Kisan nopeimmasta ajasta ja samalla ainoasta 11 sekunnin alituksesta vastasi Tommi Haapanen 10.91 ajalla. Kympin aikoja hätytteli myös Bertel Riipperi Kaminolla ja Jarmo Vellamo Sevellellä. Maininnan arvoinen suoritus oli myös alkukauden kisoissa kympin aikoja kulkenut Timo Lehtimäen Opel Kadetti. Kisoissa kulki Kadetti 11 tasan. 89 tuli sitten katuautosääntöihin aika paljon muutoksia. Ehkä tahtotilana saattoi olla sen perimmäinen ajatus palata sen katuautoilun alkulähteille.
Oleellinen muutos oli se, että ilokaus ja katusliksit kiellettiin katuluokissa ja tehtiin sitten uusi luokka X, missä ne oli sallittuja. X-luokassa sai myös ajaa putket auki. 89 oli kanssainen sadepäivä kisa ja sitten rata kun oli asfaltoitu uudelleen, niin se tietysti aiheutti pientä haastetta kilpailijoille. No pari kierrosta päästiin ajamaan ja se tietysti näkyi myös vähän ajoissa. C-luokan nopein oli Blacklistallakin esiintynyt Petri Paukkuri Dartilla, toinen oli Esa Hernesharju Sevy kakkosella ja kolmas Timo Suojanen Mustangilla. Isolohkoluokassa kolme nopeinta, Arto Höylä Malibulla, Jukka Virta Kaminolla ja Grönmannin Jarmo Kudalla. Sääntömuutosta ja olosuhteiden johdosta tietysti ajat pyörisiin 13 sekunnin molemmin puolin. X-luokassa Kauppila oli ainoa, joka pääsi alle 11 sekunnin. X-luokkakokeilu jäi sitten sen vuoden mittaiseksi, todettiin, että se ei ollutkaan niin hyvä homma. 1990 sääntöä vielä vähän tarkennettiin. Luokkajakoja muutettiin niin, että oli alle 4 litraiset vaparit ja alle 4 litraiset ahdetut autot. Edelleen oli luokka myös alle 6 litraiset ja yli 6 litraiset. Sen lisäksi autos piti olla 3-pistevyöt ja jos oli alle 12 sekunnin auto, 4-pistevyöt. Minimipainot tuli luokkiin. Ja loppukilpailussa käytettiin kiinteitä indeksejä, jotka oli järjestäjä määritellyt kauden alussa. D1 oli Jukka Kauppila 10,6 sekunnin ajalla, C-luokan nopein oli Richard Sundblom 10,9 ajalla ja ahdetuissa alle 4-trasissa Janne Nykänen eskortilla 10,7. Vuonna 1991 sen kärkikolmikko oli Richard Sundblom, Petri Paukkuri ja Teuvo Pönni. D:n kärkikolmikko oli Pauli Kivimäki, Juha Tourunen ja Raimo Mannonen. 92 oli sitten vika vuosi, kun Hangossa ajettiin. Rata rupesi olemaan jo huonossa hapessa ja kilpailijoiden määrä ja katsojien määräkin oli laskenut aika paljon sitten huippuvuosista. Kisat kuitenkin ajettiin ja toistaiseksi viimeisen Hangon katuautokisan nopeimmat oli Vesa Airas Valiantilla 10.96, Janne Nykänen Eskortilla 10.96 ja Raimo Mannonen Sevelellä 10.99. Muista käydä tilaamassa Bomber Webshopista Blacklist-kannatustuotteita, T-paitaa, tarraa ja huppari. Ja näiden tuotolla rahoitetaan tätäkin sarjaa. Matkalla Itä-Helsinkiin Hakulisen alias Holon tallille. Holohan on Blacklistan hallitseva mestari, eli numero ykkönen. Ja autona Hololla on CT2 Nova ilokaasutetulla isolohkolla. Ihan mielenkiintoista nähdä, että minkä verran me saadaan Holo kiusattua ja revittyä siitä tietoa irti autosta ja moottorista. Joten mennään tsiikaamaan. Täällähän on kans jälleen kerran hyvät tilat. Joo.
useampia autonäköjä tonteilla. Joo, joo, meillä on semmoinen 24-25-4, tuossa on niin periaatteessa auto, ja sitten on vähän niin kuin äijien kanssa, miten nyt jengi on halunnut sitten vähän purkaa tai muuta, niin soviteltu mesto aina sitten. Joo. Tila on annettu sitten. Joo. Ihan hyvin toimii. Joo, loistavaa. Mä oon Pekka Hakulinen ja Helsingistä kotosin ja ajokortti iästä lähtöisin näitä romuja harrastanut ja nyt on sitten vähän astetta vakavampaa, yritetään sitten tämmöisellä CT2 Novalla vedetä tuolla blacklistillä. Nyt ollaan kärkipaikalla pytyhaltijana ja katsotaan saadaanko pidetty tänä kesänä pyttyviä. Ja aina ollut periaatteessa Amerikan autoja käyttöautoina, enemmän tai vähemmän käyttöautoina ja välillä käytiin vähän venepuolella, harrastettiin niitä. Oli matkavenettä, sitten oli vähän sporttivenettä, skivolttia, kaiken näköistä tällaista, mutta kyllä tämä kumminkin tämä autohomma veti sitten taas takas tien päälle ja kyllä tämä niinku aika semmoinen lähellä sydäntä. Auto tuli, se oli ihan nettiautossa myynnissä ja Porvoosta löytyi ja vei buikin vaihdossa ja otin tämän tilalle ja käynti kuntosanessa tuli tuohon tallipialle, mutta sitten vähän tarkisteltiin, niin löytyi vähän pehmeitä sieltä täältä jalkatiloista ja motti oli aika loppu. Ja sitten päätettiin, että käytetään kaikki läpi ja vanhanen Engine K-ystä hoiti tekniikan kuntoon ja itse maalasin tämän tallin eteisessä siltä varaa, että turhaan fyrkkaa noihin maalauksiin, jos sattuu osumia tulee täytään, niin helpompi paikkailla. No, motti on 4,5 rautalohko, 4-volttinen, teräskammat sisällä ja rullat tavaraa yläkerrassa ja ilokaasumotiksi tehty. Et sillä revitään kaikki voima irti. Tämähän oli viinamotti. Onko tämä ollut aina viinamotti vai? Ei ole, silloin siis tämä on niin mun niin aikana muutettu. Joo. Mutta oliko tässä bensamottina sun aikana jo? Silloin tämä tuli jo bensakoneena mulle. Niin okei, mutta sitten kun sä teet... Joo, se tehtiin suoraan viinamotoksi ja ilokaasukäyttöön suoraan. Niin ei ruvettu niin kompromisseja tekemään. Joo. Miten tuotta ihan yleisesti toi, niin että kun sanot, että tehtiin ilokaasukäyttöön, niin mitä se niin käytännössä tarkoittaa? No kestävyyttähän siinä haetaan. Joo. Sen verran kestävää palikkaa siellä, että sitten saattaa katso noita suuttimia sitten sen verran ronskesti, että joo, voi ottaa voimaa sitten. Joo. Sillähän saa kaasulla niin paljon voimaa kuin niin, loput, niin, kone niin. Yriö, jossain täytyy yrittää pitää rajaa. Joo. Mutta onko sulla periaatteessa esimerkiksi niin kuin männät sitten semmoista, missä on paksumpi laki vai mitä joo, niin kuin sille ihan? Se on sitten taas moottorimiehen juttu, mä en ole itse mottia tehnyt. Joo. Enkinen vanhanen hoitaa noin mottia sieltä, tekniikkahommaa muutakin. Mä lähinnä kasailen ja tuon takajousituksen systeemit rakennelujen. Joo. Tällaista, mutta muuten tekniikkapuolet hoitaa vanhanen ammattitaidolle. Joo, no se on pätevää. Joo. Onko se kone käynyt dynossa? Tää? Niin. Joo, kyllä se nyt säädettiin taas dynossa. Okei, joo. Mitä se tuotti? Voimaa. Sekä ei. Joo. Kyllä sitä voimaa nyt. Joo. Ai se on niinku secret info. No joo. Joo, okei. Okay. Siis joo, kyllä. Eikä saavun kaasulla voimaa niin paljon kuin liikaa, kun tulee mäntelua. Joo, okei. Eli se on tänne manuaalikoneistoinen loota breikillä ja 12-puttinen vähän liian leveä taka-akseli, mutta se vielä on ehe, niin ajetaan sille. Sinne saisi vähän leveämpää pyörää, jos löytyisi oikeat vaatteet. Mikä se on peräruuvi nyt? 39 on välitys ja siinä on meidän torsion lukkoit. Joo, okei. Okay. Se toimii ainakin viime kesän hyvin tuolla kentillä. Joo. Takana on lehtijouset, Caltrax-jouset ja tuet ja kahteen suuntaan säädettävät iskarit. Ihan hevoskärryn jousitus, että ei mitään linkkejä eikä muuta. Et yllättävän kovaa päästä kulkee, että 9-11 on paras, 237. Tosin kyllä alastaron parhaalla radalla. Siellä pystyy niinku
breikillä lähtee sitten 4 tonnin päälle jengää 4,5 tonnia. Lentokenttäradat on sitten vähän ajamista, mutta se on taas oma jännitys lentokentillä se homma, että miten siinä malttaa viivat lähtee, että voittaa sen lähtee. Mitäs jarrupolitiikka? Sulla näköjään levyt on edessä aina. Levyt on vaihdettu, joo, ja siellä on muistaakseni, onko se 12 tuumasta vai 10 tuumasta, ihan siis normipumpujarrut takana. Ei tehostinta. Saa runttaa aika hyvin siinä 200 jälkeen. Joo. Jos on lyhyt matka, niin kyllä sitä saa polkea, mutta kyllä se nyt pysähtyy, eikä siinä ole silleen ongelmaa. Mutta... Joo. Nyt täytyisi vielä keulatua, että tehdä tuohon, kun joku kuituu tuo keula, niin saatais vähän tukea. Joo. Vähän kääntää ja kuulua. Joo. Mutta ei vielä kerinyt niin. Putket on kyllä taivutettu jo tuossa ja kaikki valmiina. Mitä sä autos isusta? Eli kaikki on kevennetty, mutta... Joo, siis... Kaksipaikkainen, joo, ja jatsikuppipenkit. Ehkä voisi olla, nyt oli viime kesänä Porissa keväällä, niin kun on vähän säädet on tuossa penkissä ollut silleen, että mulla olisi penkki niin irti tuosta välipuusta, niin repesi toi pultti tuli tuon penkin pohjasta. Tuli vähän ohjelmaa ja samaan aikaan meni kaasut päälle, niin se oli vähän semmoinen. Nyt se on tuettu se penkki tuohon niin oikeaan kohtaan kunnolle. Ehkä ne voisi olla niin järkevä päivittää jossain vaiheessa muovipenkit, niin voi olla, että muovi alkaa olla vähän kovaa. Mutta kaaret, siellä on 8,5 kaaret. Pitäisi vissiin leimata nyt keväällä. Ovet on kuituu. Siinä sitten melkein onkin. Joo. Ei se muuta sitten sisällä enää olekaan. Joo. Kameroita käytetään sisällä. Ekana kuvattiin ekana kesänä taka-akselilla toimitaan, mutta siellä nyt ei ollut kovin ihmeellistä nähtävää. Mutta aika paljon toi kesän niin kuin kuvaukset tuolta hytistä, niin talvi aikaa kyttää niitä videoita, niin yllättävän paljon sieltä löytyy semmoisia ihmeellisiä virheitä, mitä niinku pystyy niinku videoiden kautta niinku miettiä, että noita pystyisi niinku parantamaan ja jättää pois. Ja tällaista. Kamerat on hyvä apu. Autohan on vielä niinku katuauto, tosin aika radikaali sellainen, mutta kesällä laitettiin Hyvinkäälle peräkärry perässä, missä oli grillit ja teltat ja renkaat. Ja mentiin varikolle ja vaihdettiin renkaat ja putket irti ja voitettiin D-luokka ja putket ja renkaat takaisin ja kärryn perään ajettiin ilmaa. Että kyllä tämä pystyy ajaa matkoja, mutta alkaa olla kyllä vähän semmoista, että ei nauti enää. Mutta kyllä mä oon cruisingissa käynyt tällä ja on siinä oma fiilis siinäkin. Mutta sitten mulla on toinen tommonen avokamara, millä mä turvailen sitten ihan sit kauniina kesäpäivänä käydään vaimon kanssa elämässä. Mutta kyllä tämä vielä toimii ihan normikatuautokin. Mitäs muuten niin Blacklist-hommat? Sulla on pytty. Pytty on nyt ollut toistaiseksi vielä tuossa. Toistaiseksi joo. Ainakin huhupuheita, että kovin kalusto on tulossa ja pytyt lähtee, mutta katsotaan. Katsotaan. Senhän näkee sitten, kun ollaan syksyn puolella. Että kyllä. Joo, kyllä mäkin näkisin tuon omassa tallissa paljon mieluummin kuin täällä sun tallissa. Mutta... Niin. Mutta se on ihan totta se, mitä sanoit tuossa, niin huhupuheiden mukaan ainakin aika kovakin kalusto on tyrkyllä tuolla. Mutta kyllä tuo kiire voi tulla, mutta puheet on aina puheita. Puheet on puheita jo, ja ne näkee sitten radalla, että mitä, vaikka olisi voimaa ja tehoa ja muuta, mutta lentokenttä on lentokenttä. Niin no, siellä niin ei vaan pääse eteenpäin välttämättä niin kuin kuvittelee. Tässä on nyt tämä himottu pysti. Joka jätkähän tuo somessa aina huutaa, että mä tuun hakemaan se ykköspysti, mutta tässä tämä nyt on. Tässä on mun sormenjäljet, mutta voihan se yrittää joku saada omiakin, mutta katsotaan, kyllä mä hanttiin pistän. Saa nähdä syksyllä missä olla, kenellä pytty on. Okei, ei mitään. Hei, kiitos vaan vielä kerran, että saatiin käydä kuvaamassa ja haastattelemassa. Ja niin. Mä en tiedä, pitäisikö mun ottaa tää nyt kuitenkin mukaan. Älä vielä. Mä voin sen valmiiksi viedä sinne, että... Vai haluat sä vaan kiirottaa sen? Ei mitään, pidä sä vielä sen hetken, kun se on mahdollista. Niin aja varovasti niin kuin viime kesänä. Joo. Kiitti, moi. Moi.
Blacklist-kuskilla tuntuu talvet vierähtävän tallessa ja ajokausi kisoissa revitellessä. Tästä syystä on hyvä välillä vähän rentoutua. Ja mikä se rauhoittavampaa kuin meri-ilma ja tuulenvire naamalla. Yeah right! Mikä ei voita bensakärryä ja suoraputkisen isolohkon soundia skiboutin ratin takana? Puhumattakaan pienestä kisailusta rantalelukuskeja vastaan. Formula 1 mestareiden kanssa samoille aukeaa.